tyttöjen alle 18-vuotiaiden maajoukkuetta ja tapahtuma järjestetään ensimmäistä kertaa parhaillaan Eerikkilässä. Minkälaiset lähtökohdat ihan uudelle tapahtumalle oli? No onhan tuossa monella tapaa toi edellinen kausi. Kausi on ollut nyt tälle ikäluokalle ja näille pelaajille niin outo, että on niin kuin osa päässyt tosi vähän pelaamaan ja muuta. Että varmasti ollut aika odotettu tapahtuma ja niin kuin ihan hyvistä lähtökohdista siinä mielessä, että nyt tuossa on tuon 19 maajoukkueen uuden ikäryhmän kanssa, niin osa tämän ikäluokan pelaajista jo kesän aikana nähty ja heitä sitten, jotka on siinä tiiviimmin ollut kesän mukana, niin ei ole tänne kutsuttu, että päästään vielä näkemään, niin kuin, että mitä tuolla on niin kuin laajemminkin tapahtunut viimeisen vuoden aikana ja nähdään enemmän pelaajia sitten täällä maajoukkueiden ympäristössä. Minkälaisia tavoitteita te olitte etukäteen asettanut tälle tapahtumalle? No, tavoitteet menee aika linjassa tuon 19-vuotiaiden tyttömaajoukkueen kanssa. Että samoja tavoitteita, mitä siellä ensimmäiselle kesäleirille annettiin, niin samat tavoitteet täällä. Pyritään nyt vähän saamaan vielä sitä ajatusta tuosta tilan käyttämisestä tuolla kentällä ja sen tilan optimoinnista. Niin niiden asioiden kanssa täällä pelillisellä puolella pyöritään. Ja sitten toki noin Eerikkilän hyvät testit sitten tytöille kertomaan siitä myös siitä fyysisestä kehityksestä, että mitä tässä on niin kuin viimeisten vuosien aikana tai kesänkin aikana osalla tapahtunut, niin saavat taas sitten hyvää dataa vietyä mukanaan sinne seurajoukkueeseen. Minkälaisia asioita te haluatte tässä tapahtumassa ja maajoukkuepolulla testata? No ihan noita lajin fyysisiä perusominaisuuksia, että käydään läpi nopeusominaisuuksia ja räjähtävyyttä ja sitten testataan vähän kestävyyttä sitten ja sitten on tietenkin täällä maajoukkueteillä noin liikkuvuusjutut, että päästään katsomaan sitten, että miten noilla kasvavilla nuorilla ja muulla, niin onko siellä liikkuvuuden kanssa jotain sellaisia, mihin olisi hyvä ottaa kiinni tässä vaiheessa ennen kuin rupeaa loukkaantumisia sitten tuohon kertymään ja muuta. Niin aika kattavat ne on testit, kaikki juontaa sieltä lajin vaatimuksista ja lajiharjoittelun vaatimuksista, niin juurensa. Ja sitten katsotaan vähän lajitaitoja, että mitä sitten ne ominaisuudet pallon kanssa, niin miten luja jalka esimerkiksi liikkuu, kun pallo pitää tuoda kanssa mukana. Ja sitten toki näiden niin kun lajitaitojen ja fyysisten ominaisuuksien lisäksi, niin pyritään vähän kartoittamaan noilla kyselyillä sitten psyykkistä puolta. Ja täällä leirillä niin yksi semmoinen iso teema on ollut tuo arjenhallinta, sit mikä pyritään tuonne tytöille ottamaan. Että tämä sillä lailla, niin kun vähän jotaisin sanoakin, niin aika kattavasti täällä pyritään, että otetaan huomioon se fyysinen puoli, tärkeimpänä sitten tietenkin tämä ihan lajiosaaminen, lajipuoli, mutta sitten myös se psyykkinen puoli, että pyritään niin kun aika kattavasti sitä urheilijoita niin vähän niin kun katsoa, että missä ne menee ja missä voidaan ehkä auttaa heitä kehittymään entistä paremmin. Ja ne vastuu tietenkin tuosta niin kun testaamisesta, niin siitä annetaan palautetta ja katsotaan vähän, että mitä ne tarkoittaa ne yksilöiden testitulokset, missä siellä ollaan hyvällä tasolla, missä ollaan ehkä jäljessä, missä on haasteita. Mutta kyllähän se vastuu sitten jää viime kädessä yksilölle ja hänen seuralleen, että mitä sillä tiedolla tekee. Että se testaaminen ei tee niinku ketään autuaksi, että sit sitä tietoa pitää pystyä hyödyntämään. Ja me tietenkin maajoukkuetiellä ja maajoukkueen valmentajat pyritään olemaan tukena sen verran, kun pystytään, mutta edelleen se vastuu sitten loppukädessä niin on sen yksilön siinä ja hänellä on siinä sitten tukena nämä maajoukkuet ja maajoukkueen valmentajat ja seurajoukkueen valmentajat ja akatemian valmentajat. Et siinä on niin kuin monta tahoa niin sanotusti, jonka pitää vaan sitten pystyä sitä saatua tietoa niin oikealla tavalla hyödyntämään, että se yksilö saa siitä niistä tuloksista jotain irtikin. Miltä meno on tapahtumassa näyttänyt, kun olet katsonut sitä alle 19-vuotiaiden tyttöjen valmentajan silmin? No joo, täällä tietenkin osa on enemmän vielä tyrkyllä tuohon alle 17-vuotiaiden tyttöjen maajoukkueeseen, mutta niin kun jos puhun vaan 19-vuotiaiden näkövinkkelistä, niin muutamia pelaajia täällä on, jotka oli jo kesäleirillä toisella mukana, heitä on kutsuttu tänne ja sitten on paljon sellaisia pelaajia, jotka nyt on niin kuin tosiaan itse halunnut varmuutta, että missä menee ja mikä se taso tällä hetkellä ja tarjottu heille näyttöpaikkaa, niin on siellä muutamia sellaisia noussut esiin, että
asiassa nyt kun tämä tapahtuma etenee ja päästään vielä kovastikin pelaamaan ja näkemään sitten siellä, niin ihan mielenkiinnolla seuraan, että miten sitten toi peli vielä heidän kanssaan, niin kuin, miten se sujuu. Että kyllä tämä niin kuin tärkeä näyttöpaikka on niille, jotka ei tuossa kesällä päässyt näyttöjä antaa. Että täältäkin voi vielä hyvillä esityksillä nousta mukaan. Ja kyllä tuossa muutama yksilö tällä hetkellä on sellainen, tuohon 19 näkövinkkelistä, joita vähän tarkemmalla silmällä nyt seuraa sitten tässä tapahtumassa. Miten 18-vuotiaiden maajoukkueiden tapahtuma, kun se päättyy, niin mitä tämän jälkeen tapahtuu? No siinä on varmaan sitten valmennuksella niin katsoa jotain palautettakin tuonne seurojen ja pelaajien suuntaan, että tämä on sillä lailla aika hektinen nämä muutamat päivät, että tällaisen vaikka kuinka haluaisi, niin ihan jokaisen yksilön kanssa ei perinpohjaisesti palautetta ei antamaan, vaikka he haluaisivat, niin pyritään sitten palautteet kattoon tapahtuman jälkeen ja sitten ruvetaan miettimään, että tuossa 17-vuotiaiden maajoukkue toivottavasti kokoontuu syksyllä ja sitten 19 maajoukkueella niin on oma maajoukkue kansainvälisiä pelejä tulossa siihen syksyllä, niin ruvetaan katsomaan, että onko täältä jotain sellaisia pelaajia, jotka ehkä on niin kuin tyrkyllä niihin ja sitten tammikuussa niin on sitten seuraava tämmöinen Pohjola Cup-tapahtuma, mihin sitten 03 ja 04, eli tältä tapahtumalta 04 ikäluokasta, niin katsotaan sitten pelaajia matkaan. Siinä ne seuraavat stepit on. Kiitos. Kiitoksia.